Ympäristöongelmat, joihin minun tutkimus on keskittynyt, ovat ilmaston lämpeneminen, rehevöitymisestä aiheutuvat happikadot sekä erilaiset ympäristömyrkyt ja öljyonnettomuudet. Ja me tutkimme, miten nämä eri ympäristöongelmat vaikuttavat kalan sydämen toimintaan. Miksi me ollaan juuri näistä ympäristöongelmista kennustettu on, että nämä ovat hyvin akuutteja ongelmia Itämeren alueella. Esimerkiksi Itämeren pintavesien lämpötilat ovat nousseet viimeisen 20 vuoden aikana 1,4 astetta, mikä on maailmanlaajuisesti suurin muutos kaikkien merivesien pintavesien lämpötiloissa. Toisaalta taas rehevöityminen on edelleen hyvin kriittinen ongelma Itämerellä. Kun mennään tuonne ulkosaaristoon ja muutenkin meri äärelle, niin edelleen jokainen teistä voi nähdä, että siellä on levälauttoja loppukesästä. Öljyonnettomuudet ovat puolestaan silleen akuutti ongelma, että Venäjälle menee hyvin paljon tämmöistä tankeriliikennettä. Ja toisaalta taas Itämeri, kun on hyvin matala ja karikkoinen vesialue, niin riski tämmöiselle öljyonnettomuudelle on hyvin suuri tällä alueella. Ja meidän tarkoitus on tutkia, miten nämä eri ympäristöongelmat sekä erikseen että yhteisvaikutuksena vaikuttavat näihin Itämeren kaloihin ja niiden sydämen toimintaan.